Mitä? Mitä se tarkoittaa se edessä? Ok. Mitäs tietysti? Shai. Okei. Ei, se vittu persetti mun perseet. Shai. Nyt on kyllä munista kiinni. Vitu Atte. Arvasin, että se on taas joku Atte. Vittu, ai vittu. Ranne on vitu kipeä. Ranne! Vittu, Atte. Joo. Paskaa kasaan. Hieno kasaa. Geronimo. Oho, mä käytin mua, kun se palaa vähän väärin. Mokolo. Mikä tapa? Pidäk kolos. Tää on vähän vaarallinen. Ei tapotiks mä ruudut? Vittu tapoi! Hop, saati yli puolta. Me saati 16 kuitenkin, vai saatiinko? Mä se oli 16. Vittu tataa. Ei twistii nytten! Twist. Oh. Otti pois joku mun vitu 3 Tetristä. Oho. Vaan vaikka rämpöti. Voi pitää tulla tauko. Se on tommonen vitu tauko, kun vittu se tekee jotain. Oho, oi vittu. Oi vittu, oi vittu, oi vittu. Hui. Kuoleks mä tän takii? Voltia. Voisiko saada pitkää? Voltia taas. Vittu väärän puolen pillu. Oho, hyvä. Mä yritin täyttää ton vitu kuilun, mut se tuli silti saa. Mega tsuka buka. Ok. Mä en mennyt tonne koloon. 14.
No vittu, tää jää jumiin tää saatana pitkä perse. 16, 17... No, mä tapoin 18. Perfekt! Nyt vittu kuoli. Jee, se kuoli. Kahel. Kahel pillu pillu. Mä tiedän, mitä kuinka meistä kaikki sanoo, että tää ihan omi juttu. Vitu tulkinnan varasi juttu. Sano jotain vittu ja sit sano jotain pillui. Beatrice. Väärinpäin oleva muna. Kova vittu sinne perseeseen. Aha, kompa perseestä. Hyvä kombatti. Ai vittu, se ei ollutkaan Tetris, no sit mä rupean polttaa näitä mun rivejä. Ahaa. Leijuvat pillut aina vitu hyvin. Mulla on vitu nettiongelma. Oho. No mulla ei vitu mitään. Nopeamainen kasaus vittu. Sanoit samoin vitu munii. Taso korkee torni. Tai on Libra. Mä saan pitkä seuraaks. Sä vaan laitat tätä jonnekin nyt. Ei, mulla on just maaginen pitkula perse. Kova kulli. Kompa perse. Vittu! Tunnetti ongelmat. Mulla on vittu tuolla taas tommonen vittu nettiongelma. Mainen salaisuuksien kammio. Mä näen. Vampa? Ei ku hard pillu. Kova pillu, kakakaka. Nyt mä oon Tetris ready. Mulla on tämmönen vittu levi toivo vittu. Joo, ne on vähän perseästi. Mullakin on levitoiva pillu. Tarvis pitkää. Sitten pitkä ees mene tarpeeksi syvälle. Tarvis se vitu pentomiinon. Tu Capricornilta. Tarvis se vitu kompo, saatana. Missä on ne vitu 10 palaa yhteensä tai 8. Olen siinä. Ei kyllä ole enää hirveesti mitään. Mä oon vitusti pitkä tuolla. Täällä on, tää on vähän haastava maasto.
tarvitaan ekaa tonne istumista. Ai tähän. Aha. Mono meni. Aha. Tarvii lisää taikaa. Kuset tuplakuset. Jep. Onneks taas on vaan puolet. Fuck. Oh. Mä en pysty näin liikuttaa sen. Otiks me 17 saatiin? Oh, se vois kuolla. Mutta ei se kuolla. Ei tietenkään. Ois no, kuoli. Kuka ei saanut slaini? Mulla aika paskanen vittu täällä kyllä. Okay. Vii vittu. Yhkinen väärään suuntaan. Vii vittu. Mä tein Tetriksen heti alkuun Scorpio vastaan ennen kuin se rupee pilluttaa perst. Mona vitust! Mulla on nyt ikonainen nettiongelma tuolla. Mistä on? Sitä nettiongelma tiskää aina tätä vastaan. Jep. Oho. Pitkä sieltä. Hyvä, hyvä. Tuo aina pitkä. Oi, oi, oi. Mä en tiedä, että keko tekee täällä. Vittu. Oh, fuck. Taas vitus piilit. Nyt sais yhä pitkänä. Niin sit ois... Ei vittu, mä en työnsin väärään koloon. Pitkän. Aaaah. Nyt on vittu kriisi. Kyllä kriisein loppumas hetki edes. Ah, se loppu. No mut se hyökkää uudestaan. Ah, se pumppaa mut vittuun. Vittu, mulla oli vittu hyvä kolo siellä mut. Kusi perseeseen. Oh fuck. Ah, lakka alkaa. Perfect rakaa. Mulla kyllä meni aika, mulla oli aika hyvin toi mun muodossa. Mäkin. Kuollaan ihan just... OK, laita sit siihen, se melkein tapoit mut suoraan. Ah, kuka oli? Tuli 4 riviä. Tuo oli meidän eka hyökkäys, mikä me saadaan aina ilmoitteeksi. Sen jälkeen... Nyt tuota rupee vaan kusee perseeseen. Oh, nice, the twist, oh! Tää kohteen los kyllä. Vittu mä kuolen. Ah, se loppu se nopea. Kuoleeko se vieläkin? Joo. Okei. Okay. Voi ihan vittu. Kekoihän ysäos. No vittu... Vauhdilla! Mulla ei nyt tuu paloja, mitä mä saan poltettua mun rivejä. Fuck it. Ei! Mä saatan kuolla, kun tää ei käänny tonne!
Vittu mä otan heti pumppaa. Ei holdi ja pumppi. Vittu mä kusen. Tää oli vitu ihme, et mä en selvisi sijaisessa kun selvisi. Mitä kikeli? Oh fuck, tuo on vitu 16 kuiluu. Potenssii 16. Mut Ruus on puolessa välis. Kiekko puolessa välis kuolemaakin. Sillä on 4 riviä, oi vittu. Vittu, tää kompattaa. Shite! Vittu shite. Kato tota mun vasemman puolekolo. Jos ois voin tiputtaa se äsken vaan. Vittu, mä vielä oh, nyt, oh, oh, vittu, saitit yhden riviä. Maaakki! Ei vittu. Ei mitä, mä menin ihan vittun nopein. Mä vaan nähdään, kun mä pyörittää sitä yhtä palaa, että vittu 20 sekuntia, vittu saatana. Ei vittu, varo me hävittiin tää, vittu saatana. Saatiinko me yksi vai kaksi hyökkäistä? Vittu yksi. Okei, okay, nyt kaksi.